Päätyy JHT:lle tuon aloituksen myötä, mutta siinä jälleen hukkaa JHT:n laitapakki kiekon. Yritetään kiekkoalueella, sitten se tulee Revolle, siinä on ehkä ollut vetopaikka, mutta Revo ei saa laukausta siitä aikaiseksi. Maalin eteen. Sieltä ohjaa omaan maaliin, Pyry menee 1-0 johtoon, nokialaisyleisö räjähtää. 15 ja 33 tarvitsi pelata ensimmäistä erää tässä ottelussa, kun sieltä JHT:n puolustaja ohjaa kiekon oman maalin kattoon. Laukaus. Ja pahasti sylkee siinä Kalle Hokkanen eteensä. Ja näin JHT tasoittaa tämän ottelun. Tasaväkistä ottelua ollaan odotettu ja juuri sellainen on meille tulossa ja suorastaan tullut jo. 1-1 tilanne. JHT tasoittaa. Päästäänkö nostamaan hyökkäystä? Kyllä päästään. Nyt tullaan 3-2 vastaan. Ja siinä on aivan navupaikka ja Jani Leino nappaa kiekon maaliin. Nopea hyökkäyksen nosto. Siinä ei montaa sekuntia mennyt. Aloitusvoitto omassa päässä ja Jani Leino täräyttää kiekon maaliin. Neljällä 3 vastaan pääsee JHT hakemaan tästä tasoitusmaalia. Pakkopeli on pyörinyt heiltä hyvin, mutta katsotaan nyt sitten. Hukkanen on pitänyt erinomaisesti nämä vaaralliset laukaukset ja sieltä maalikulmalta löytyy JHT:n laita hyökkääjä. Aivan tähän vaarallisesti toisen erän loppuun taitaa henkisesti ja psykologisesti tärkeään paikkaan. No, ei saa purettua kiekkoalueelta. Rännistä JHT sen ottaa. Näin saadaan ylivoiman peli pyörimään. Aika passiivinen on Pyhryn 4 ja sieltä ylivoimalla tikitetään kiekko maaliin. Vierasjoukkue JHT siirtyy 2-3 johtoon ylivoimalla. Minuuttia 38 sekuntia jäi Antilan kärsimää levon rangaistusta jäljelle. Näin JHT siirtyy 2-3 johtoon ja Nokian jäähalli hiljenee. Hyvä tietenkään Pyryn kannalta päästä enemmän maaleja, puhdas aloitusvoitto siinä JHT:lle. Hyvin on pyörinyt ylivoiman peli JHT:lta tässä ottelussa. Nyt on Väkeväisellä vetopaikkoja sinne, se suuntautuu aivan oikeaan suuntaan. Hokkanen tuon ensimmäisen vedon torjuu, mutta ei torju enää paluukiekkoa. JHT siirtyy 2-4 tässä ottelussa johtoon vaarallisesti ja erittäin tappavasti suorastaan on rokottanut JHT näistä Pyryn rangaistuksista. Siellä, mutta ei saa maalilla asti toimitettua Repo sieltä kiekkoa. Repo keskelle. Siellä meinaa siellä paha kiekon menetys keskialueella ja JHT meinasi päästä siitä. Nyt on sähläystä maalinen. Ja 2-5 maaliselta.
Jarno Palola viimeisteli edellisen. Ja katsotaan nyt sitten, kuka sieltä täräytti toisen maalin verkon perkoille. Toisen maalin aivan lyhyen ajan sisään 2-5 siirtyy JHT johtoon. Vajaan 2 minuutin taktiikkaansa on tietysti tämä, että lyödään kiekkoa vaan pois. Nyt tulee vaarallinen tilanne, mutta ei saa Pyryn vasen laituri pelattua siellä kiekkoa maalin eteen. Nyt kovasti hallitsee kiekkoa Pyry, mutta tuleeko vaarallisia paikkoja? Tuleehan sieltä se kavennus 3-5 ajassa. 18.37, kyllä kaikki on vielä mahdollista. Maalivahti pois, aikalisä käytetään, kaikki on täysin mahdollista. 3-5 Pyry yleisö, josta pieni osa on lähtenyt jo tuossa 2-5 tilanteessa pois täältä, mutta onneksi kaikista kovin fanijoukko jaksaa pitää tunnelmaa yllä ja hyvinhän täällä on ollut yleisöä tänään. Näinköhän sitten tyhjiin tekee sieltä, näin tekee tyhjiin, näinköhän, että se oli Palola. Saatoin nähdä väärinkin, mutta joka tapauksessa 3-6 tilanteessa, kun ottelua on enää 16 sekuntia jäljellä. JHT hyökkäys tekee sieltä maalin ja kyllä tämä ottelu oli tietysti taputeltu näiltä osin tämän ottelun läpi. Näin ottelu päättyy, 3 pistettä matkaa länsirannikolle. JHT Kalajoki voittaa tämän ottelun ja vahvistaa asemaansa sarja kakkosena. Nokia! Taistele!